Hyvää huomenta ja tervetuloa tähän päivään. Ajattelin muutaman ajatuksen ottaa semmoisesta aiheesta kuin meidän huolet ja murheet. Mitä Jumalan sana niistä sanoo? Katsotaan heti tuolta ensimmäistä Pietarin kirjeen 5. lukua jaetta 7. Siellä hän kirjoittaa: heittäkää kaikki murheenne hänen päälleen, sillä hän pitää teistä huolen. Se ei ole vain kaunis ajatus, se on Jumalan lupaus. Ja jossakin on jäänyt mieleen, että Raamatussa on yli 7000 Jumalan lupausta. Ja ne ei ole semmoisia, ne ei ole ihmisen lupauksia, ne on hänen kaikkivaltian lupauksia meille. Eli hän tosiaankin haluaa, että sen 7 elämän asioissa voimme antaa huolemme, murheemme, mikä meitä painaa hänen kannettavakseen. Häneltä ei voimat lopu ja hän ei väsy, hän jaksaa. Tässä on hyvä taas muistaa sitten toisena, jätämmekö huolet, murheet Kristukselle, Jeesukselle. Niin muistetaan esimerkiksi sitä isää tuolla Uudessa testamentissa, jonka poikaa oli vaivannut mykkähenki lapsesta asti. Se kaatoi poikaa ja kouristeli häntä ja häneltä tuli vaahtoa suusta. Hän toi pojan Jeesuksen luo, kun opetuslapset oli yrittäneet, mutta mitään ei tapahtunut. Hän rukoili pyysi Jeesukselta, että jos sinä jotakin voit, niin armahda meitä, auta meitä. Ehkä voimme nähdä sielumme silmin Jeesuksen ilmeessä, minkähän värähdyksen, kun isä tolleen käytti sanaa, jos sinä voit. Ja Jeesus vastasikin isälle, jos voit. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Tähän sitten lapsen isä vielä huusi ja sanoi, minä uskon, mutta auta minun epäuskoani. Herra, anna meille kaikille uskoa siihen, että me saadaan jättää asiat sinun käsiisi. Vielä tuolta Filippiläiskirjeestä luvusta 4, jakeet 6 ja 7. Älkää olko mistään huolissanne, vaan saattakaa kaikki rukouksessa Jumalan tietoon. Silloin Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, varjelee sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Tähän on hyvä ottaa sieltä se Genesaretin venereissu. Jeesus oli veneen perällä, nukkui siellä ja opetuslapset hoiti sitten tätä soutupuolta ja nousi kova myrsky. Jeesus nukkui ja laineet kävivät julmina. Opetuslapset, vaikka he olivat maailmankaikkeuden Herra omassa veneessään, heidän silmiensä edessä, he alkoi pelästyä ja huolestua. He herättivät hänet ja mitäs Jeesus sanoi Markus 4:39? Niin hän nousi, nuhteli tuulta ja sanoi, järvelle vaikene, ole hiljaa, ja silloin tuuli asettui. Hänellä on kaikki valta, kaikki voima, kaikkien ilme, kun hän on itse luonut tämän meidän maailmankaikkeuden. Jumalan rauha ei tarkoita aina sitä, että ongelmat katoaa tässä ja nyt, vaan että keskellä kaikkia myrskyjä me saamme kuitenkin levon ja turvan hänessä. Se on rauhaa, mihin järjen selitykset maailman viisaus ei auta, vaan Jumala voi sen antaa. Vielä tähän loppuun otan tämän Jeesuksen sanan, tulkaa minun luokseni kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat, minä annan teille levon. Hyvät kuulijat, ystävät, jätetään tämänkin päivän huolet ja murheet, kaikki mikä sinua on mietittänyt herätessäsi, teetään ne hänelle. Hän sanoo, minä annan teille levon. Toivoa päivään, aamen.